ja sitten lähettää. Eikä mikään ilkeys pois ristoistansa jää. On hällä kuulolaitteen tiikari. Pukin tärkein alainen. Hän tiedot muistiin merkitsee ja sitten lähettää. Eikä mikään ilkeys pois listoistansa jää. Taas Liisa nakellut on niskojaan. Ja Pekka kiusaa siskoaan ja kirjaa merkitään. Käy hiiviskellen taakse nurkkien. Ja sieltä salaa kurkkien ei kuulu ääntäkään. Hän myöskin pukin mieltä rauhoittaa. Ja kaikki hyvät työtkin nauhoittaa. On pukki silloin mielissään. Ja lahjoja tuo, ja lahjoja tuo. Tonttu Torvinen on salainen. Ja pukin tärkein alainen. Hän urkkii kurkkii vakoilee ja sitten raportoi. Kelle pukki tänä vuonna lahjat antaa voi? Tonttu Torvinen on salainen. Ja pukin tärkein alainen. Hän tiedot muistiin merkitsee ja sitten lähettää. Eikä mikään ilkeys pois listoistansa jää. Taas Liisa nakellut on niskojaan. Ja Pekka kiusaa siskojaan, ne kirjaan merkitään. Käy hiiviskellen taakse nurkkien. Hän sieltä salaa kurkkien, ei kuulu ääntäkään. Hän myöskin pukin mieltä rauhoittaa. Ja kaikki hyvät työtkin nauhoittaa. On pukki silloin mielissään. Ja lahjoja tuo. Ja lahjoja tuo. Tonttu Torvinen on salainen. Ja pukin tärkein alainen. Hän urkkii, kurkkii, vakoilee ja sitten raportoi. Kelle pukki tänä vuonna lahjat antaa voi? Tonttu Torvinen on salainen.